on kuulkaa hypätty lokakuuhun ja ulkona on kova sumu. Ja kuten äänestä ehkä kuuluu, niin mulla on ääni painoksissa, meinaa pettää. Ja mulla on yskää, mutta mitään muuta mulla ei ole. Siis mähän olin pari viikkoa sitten flunssassa, kauheassa räkätauvissa. Ja nyt mulla on sitten yskä. En tiedä. Mä niin vähän oon sairastanut. En niin kuin yleensä oo kipeä ollenkaan. Niin nyt sitten tämmönen lottovoitto, että kaksi kertaa ihan lyhyen ajan sisällä, niin oon kipienä. Tai en mä tiedä, en mä koe itseäni kipiäksi, mutta en oo kunnossa kuitenkaan. Töihin on lähössä kyllä tänäkin aamuna, että mun on oikeastaan pakko mennä töihin. Siellä on tänään semmosia juttuja, että mun on pakko olla paikalla. Ja siis olo on muuten ihan ok, mutta tosiaan mun ääni ei vaan meinaa toimia. Että yritän välttää siellä asiakaspalvelussa olemista nyt sitten. Ja tässä nyt kun on keskiviikkopäivä, niin tässä nyt enää kuin huomenna ja perjantai. Ja sitten mulla onkin viikonloppu vapaana, että yritän nyt pärjätä kuitenkin. Ettei tarvitsisi pois olla. Tuossa edellisellä videolla nöppiksestä puhuin. En tiedä, sanoinko jotenkin epäselvästi siinä, mutta siis kysyttiin, että jos ei nöppiksen paino niin kuin nouse, että mistä voi johtua. Tai kommenttia sain siihen. Siis ihan hyvässä hengessä ei ollut mitenkään ilkeästi sanottu tai mitään, enkä ottanut sitä semmoisena tokikaan. Mutta siis mä jäin vaan miettimään, että mä ehkä esitin se asia vähän epäselvästi, että nöppis ei ole siis laihtunut, eikä ole kyse siitä, että hänen niin kuin, tavallaan niin, että ruokahalu olisi jotenkin muuttunut. Siis oli se muuttunut sillä lailla, että ruokaa siis menee, mutta kyllä se hyvin myös imeytyy, että ei hän niin kuin, laihtumaan ole päässyt. Että lähinnä mä niin kuin, olen huolissani, ettei se poksaha, kun se on muutenkin niin paksu ja nyt se syö vielä normaalia enemmän. Niin. Mutta muuten on siis tuommoinen virkeä ja oma itsensä, että normaalia hellyjen kipeämpi vaan, niin mä siitä vaan ajattelin, että onko se, onko se kunnossa, mutta kyllä mä luulen, että hän on ihan kunnossa, että on varmaan vaan tätä joka syksystä talvea vasten tankkaamista sitten tää syöminen. Joo, mä tajan nyt lähteä suihkuun ja mä oon tässä siis puuron syönyt ja samalla lueskelin Oriflamein lehteä, minkä sain ystävältäni. Kattelin sitä tuossa vielä samalla. Ja mä tähän lähtee suihkuun ja sitten töihin. Tai aamu. Nyt on niin kuin neljäs päivä lokakuuta. Ajattelin, että koitan nyt jatkaa tätä videoa tänään loppuun. Ja mä oon siis lähdössä tässä töihin. No en ole kyllä vielä lähdössä yhtään mihinkään. Mä oon lähdössä hetken päästä suihkuun ja syön ja vähän suihkuun ja töihin. Ääni on edelleen tämmönen, ei meinaa kestää, varsinkin nähnyt aamuisin. Eilen illalla jo ajattelin, että olisiko vähän niin kuin parempi, mutta on tää nyt vielä tämmönen, ettei kestää, oikein kestä ja yskää on, mutta muuten on ihan siis ok olo, ettei mulla mitään kuumetta tai mitään ole. Tää nyt vaan seuraa tilannetta ja tosiaan mulla nyt on viikonloppu vapaa tästä nyt pari päivää, niin saa sitten levätä. Se on jännä tunne, kun aina just silloin, kun ei ole mahdollista, niin silloin tekee mieli niin kuin tehdä jotakin, mitä ei saa. Niin nyt mulla on niin kuin ollut tällä viikolla, että mun tekisi mieli kauheasti lähteä niin kuin aamuisin lenkille, kun mä tykkään tämmöisistä kuulaista syysaamuista. Nämä on niin kuin ihania raikkaat kuulaat syysaamut. Niin mä oon vedonnut siihen, että ei voi lähteä, kun on tää yskä. Mutta en mä nyt tiedä, voisin mä päässyt sitä ajoissa ylös kuitenkaan sängystä, vaikka mulla ei tätä oiskaan. Sitten
Pitää keksiä joku toinen tekosyy, kun yskä paranee. Mä avasin täällä sosiaalisen median ja täällähän se kaikki totuus ja kaikki uutiset on, niin tänään vietetään maailman hymypäivää. Hymy ei maksa mitään. No niin, tämäkin pitäisi tämä hymyasia. Niin, hymy ei maksa mitään, joten tänään niitä kannattaa jaella tutuille ja tuntemattomille ihan sydämen kyllyydestä. Täällä on työpäivä ohi. Kello on 6:30 illalla ja on tässä tekemässä lähtöä töistä. Mulla vähän venyi, olisin päässyt siis aikaisemmin jo lähtemään, mutta täällä ollaan. Siis täytyy sanoa, että kyllä oli taas kaikenlaista tässä päivässä. Tai niin kuin jotenkin mietin tuossa, kun lähdin, että on jotenkin ollut niin tapahtumarikas päivä monella tapaa. Ensinnäkin työpäivä alkoi tosi hauskasti. Siis mähän on semmoisessa työssä nykyään, missä minun saattaa törmätä, sanotaanko näin, asiakaspalvelutyössä. Niin aikaisempaa verrattuna mähän olin toimistossa ja lukkojen takana ja kukaan ei voinut nähdä mua paitsi työkaverit ainoastaan. Mutta nyt mä oon semmoisessa työssä, missä minun saattaa törmätä. Ja oli hauska tilanne aamulla. Tosiaan kun aloittelin työpäivää, niin siinä oli asiakas ja menin kysymään, että olisinko voinut hänelle olla avuksi. Ja sitten kun hän kääntyi, niin hän niin tuttavalle, että ei! Ja muista miten hän sanoi, mutta niin kuin häkeiltyi, että hän tervehti niin kuin olisi tuntenut minut. Ja sitten hän sanoi suoraan, että olet TV:stä tuttu, tämän katsoa sun videoita. Ja siis oli niin jotenkin hauska tilanne ja mäkin vaan siinä, että joo. Ties kun otat tätä videoa, niin kiva, että kerroit. Ja siis mä tiedän niin tuon tunteen, että kun toinen on niin kuin tutun näköinen, tai ajattelee jotenkin automaattisesti tuntee toisen. Kun esimerkiksi mullahan silloin vuosi sitten, kun mä olin siellä Karavan messuilla, ja mä näin siellä tämän Mirit retkeilee -kanavan Tuula, kun se nyt on. Niin hänet näin siellä, niin mullekin tuli just tommonen samanlainen tunne. Mä olin, että Tuula on tuolla, että meinasin mennä niin kuin moikkailemaan. Ja sit mä rupesin, että ei vitsi, tää mä voikkaan mennä. Mutta siis justin tuo tunne, että, niin kuin, että aivan niin kuin tuntis, vaikka ei oikeasti tunnekaan. Ja sitten se reaktio oli niin jotenkin hauska. Että jotenkin tuossa aamullakin tämän henkilön tämä reaktio oli niin semmoinen ihana aito. Ja ihana, kun hän sanoo, että katsoo mun videoita ja niin kuin semmoinen niinku, se jotenkin aina hämmentää, niin kuin, että kun se on tavallaan susta vähän ristiriitaista, että kun mä en haluaisi, että mua tunnistetaan, mutta sitten mä kuitenkin tykkään siitä, että mä näen niitä ihmisiä, ketkä katsoo mun videoita, että on niinku kiva saada niinku tavallaan teille kasvot, että jotenkin niinku hauska, että kiitos siitä. Tämän aamuisesta, jos katsot tätä ja varmaan ehkä katsot jossakin kohtaa, niin kiitos tästä. Oli hauska, vaikka ei siitä asiasta sen enempää keskusteltukaan, että puhuttiin työasioista sen jälkeen, mutta kuitenkin. Ja mitäs tässä päivässä muuta? Sitten, no töitä on tietysti tehty totta kai, mutta sitten mua kävi myös mun yksi ystävä, joka oli työmatkalla siis tällä suunnalla. Suomea, sanotaanko näin. Niin hän kävi mua moikkaamassa tuossa ohi menee sitten työpaikalla kanssa. Hän toi mulle pari lehteä. Kattokaa. Siis lajinsa viimeinen image. Image loppuu. Ihanaa lukea tätä. Mä en ole siis vuosikausia lukenut imagea. Täytyy myöntää. Siksi tää varmaan loppuukin, kun mä en ole tätä lukenut. Nyt pääsen lukemaan tämän. Tämä on siis hyvä lehti ollut. Vähän semmoinen erilainen lehti, mutta tosiaan saa nyt sitä sitten lukea. Ja sitten toinen lehti, minkä hän toi, niin avotakka. Sisustusjuttuja pääsen lukemaan. Tosi kiva. Joo. Tosi mukavia asioita on tähän päivään niin kuin kuulunut. On myös yksi läheinen ihminen on saanut myös tänään huonoja uutisia, että on tähän päivään vähän tämmöisiä huonoja uutisiakin mahtunut, mutta ei niistä nyt tässä sen enempää. Mutta joo, mä
latata ja ruveta lähtemään. Hei, semmoinen juttu muuten noista huonoista uutisista tulikin mieleen, että mullakin on tämä lomautusasia taas ajankohtainen. Eli tänään juuri sain 8 päivää lomautusta tuossa tulevina viikkoina, sanotaanko näin. Niin jossakin kohtaa, mulla on jo päivät tiedossa, mutta mä en nyt tänne tässä kohtaa vielä halua sanoa tarkkoja päiviä, mutta 8 päivää tuli nyt sitten. Mähän vältin onnekkaasti nuo edelliset, mulla piti olla 2 viikkoa lomautusta tuossa aikaisemmin, mutta mulla oli tämmöinen onnekas sattuma ja mä onnistuin ne välttämään, mutta nyt on sitten 8 päivänä, on niin, siis uusia, meillähän tosiaan jos mä en tiedä, että jos et ole katsonut aikaisempia videoita, mä oon kertonut siellä jossakin kohtaa, että mulla on niin kuin tavallaan uhkana, että 90 päivää yhteensä tammikuun loppuun mennessä niin kuin maksimissaan kaiken kaikkiaan se 90 päivää. Mutta ja se on alkanut siis se tilanne tavallaan, oliko kesäkuussa, kesäkuun alussa tai näin. Mutta mulla tosiaan ei ollut... Ei ole vielä niitä lomautuspäiviä ollut, että mulla piti olla 2 viikkoa tässä syyskuulla, mutta ne tosiaan nyt sitten peruntu, mutta nyt mulle on sitten taas tiedossa 8 päivää ja niille on jo lyöty päivämäärät lukkoon ja niistä sitten tuonnempana, kun se on ajankohtaista ja näin poispäin. Lomautus ei ole tietenkään kiva niin kuin mielelläni olisin töissä ja näin, mutta toivotaan, ettei sitä nyt kauheasti tarvitsisi sitten enempää, mutta kuukausi kerralla varmaan mennä, en tiedä. Tai 2 kuukautta kerrallaan tämä. No tässä nyt on lokakuu, lokamarras, joulu, tammi. 4 kuukautta on nyt tätä armon aikaa, että tänä aikana voi vielä lomautuksia sitten tulla. Mutta mennään hetkiä kerrallaan ja sen tiedon mukaan, mikä milläkin hetkellä sitten on. Tällä hetkellä on tuo 8 päivää nyt sitten tiedossa. Ainakin sitten on enemmän aikaa kuvata teille ehkä, jos jotakin hyvää siinä on. Ja sitten sattui sopivasti ainakin osan siitä ajasta, niin ainakin muutama päivä, niin tytär on just silloin mun luona, niin tulee sen möhköfanttikoiran kanssa sieltä, niin päästään sitten näkemään, että kuinka sekin on kasvanut. Mutta siihen nyt on vielä aikaa, että ei nyt vielä ihan tässä lähipäivinä kuitenkaan, mutta sitten ajallansa. Mutta joo, no joo, mutta ehkä mä nyt rupean lähtemään kotia päin. Mä soitan vielä mun yhdelle ystävälle tästä ja joo, no niin, tämmöistä. Tänään on eläinten päivä, niin totta kai pitää vähän kissavideoa näyttää. Hän on meidän nöppyli villasukan kanssa taas. Jaha, sieltä tullaan heti, kun ruvettiin juttelemaan. Tultiinko sieltä heti? Joo, kun kuuluu puhetta ja tietää, että teille puhutaan. Kohta tassu nousi. No niin, kun tässä kohta. No niin, sieltä se tuli. Eten sen tässä. No niin. Tänään on eläinten päivä, niin pitää vähän teitäkin kuvata tuonne katsojille. Niin. Pylläräkin siinä. Niin. Ja kattokaa, kyllä on karvaa. Ja raapimispuuta ei ole tullut vielä uusittua. Syytä kyllä ehkä olisi, aina pitää ruveta yskimään välillä. Tämä mun yskä ei meinaa oikein taittua. Mulla ei ole siis mitään muuta kuin tämmöistä kuivaa, ärsyttävää köhää. Ja sitten tosiaan puhe meinaa niin kuin pettää, kun ääni meinaa siis pettää. Ei puhe meinaa pettää. Puhetta kyllä piisaisi. Noin, siinä on mun villasukkakin, otetaanpa se pois.
imuri on siinä vieressä, mutta vähän pitäisi muita karvoja imuroja. Niin, te voisitte kyllä opetella itsekin imuroimaan ja läkennä. Voi no niin.